This is the Phobia and Shaker remix. No niin, tervettele kaikille vaan, se on Heijari tässä näin Ja Keijeri. Kyllä Keijarikin siinä on. Aloitetaan The Walking Dead Let's Play. Sitä suorimmatta puhetta painetaan tosta noin ja tuosta ja leimät olemaan muuten kaikkien välivideoiden aikana hiljaa. Ja sitten taas standardia. Aloitetaan tietenkin ensimmäisestä jaksosta. Ja Keijarikin kysyy se hiljaa videoiden aikana. Well, I reckon you didn't do it then. Joopa joo. Mitäs vatsasta? Vastataan hänelle. Otetaan tuo Does vaikka. it really matter? Nah, not much. No, I've driven a bunch of fellas down to this prison. Lord knows how many. Usually it's about now I get the, I didn't do it. And what do you say? I say, yep, I know you didn't. Niinpä tietenkin. I followed your case a little bit, you being a Macon boy and all. Mä en tiedä, mä varmaan yritän olla kanssa aika hiljaa kun mä You got an opinion then? Wouldn't say that. I go in for that innocent till proven guilty thing. Even considering who they say you killed. poliisijout meni aika nätisti sitoihin. I got a nephew up at UGA. You teach there long? Going on my sixth year. You meet your wife in Athens? You want to know how I see it? Sure. No en mä nyt jaksa välittää siitä, vaikka nää puhuu. Mut voitte laittaa kommentteihin, jos haluatte, etten puhu silloin, kun Regardless, could be muut you ihmiset married puhuu the tässä wrong pelissä. woman. Se on kyllä aika helkutin vaikeeta jossain kohtia peleissä. Eikö sä muuta osaa sanoa? I'm driving this man once. He was the Joo. worst one. Tosiaan siinä meni muutama poliisi On tai about äsken how ohi. he didn't do it. Sinne meni Older fella, helikopter soft eyes behind a pair of smart folk glasses. ja pari autoa lisää. Back there. Says it wasn't him. Crying and snotting all over right where you're sitting. Then before long, he starts kicking the back of the seat like a fussy baby on an airplane. Not telling me Juuri not niin. to stop, but that's government property, and I'll be forced to zap him otherwise. Juuri So he näin. stops, and having exhausted all his options, he starts crying out for his mama. Mama, it's all a big mistake. It wasn't me. Tää alku on jotenkin niin Maybe helkutin he was innocent. kyllästyttävä, kun mä oon vetänyt tää alun varmaan 5 They miljardia caught the kertaa läpi. fucker red-handed, stabbing his wife, En ole cutting her kertaakaan up as the vetänyt boys peliä came läpi. through the door. He sits in my car screaming bloody murder that it wasn't him. I think he actually believed it himself. It goes to show, people will up and go mad when they believe their life is over. I got another good one for you. This one's a little bit less depressing and a bit more Merkille, siellä on jätkä. when I do say so. Fucking This drive! other time, What the crap? Poliisit sanovat aina, että muista katsoa eteesi, mutta ei sit itse voi katsoa eteensä.
Huono poliisi tämä. Siellä on näköjään pari jätkää. Jäi. Siinä on haulikkoa, mutta... Haulikkolla ammuttiin pari luutia. Ja muutama epäilyttävä jätkä siellä käveli. Oh, shit. Thirsty. Fuck. My leg. Jalka vähän epämukavan näköinen. Se on kyllä yhtään kiva, jos sellaisessa on tollanen. Mulla oli kerran polvessa murtuma, mutta eipä sit sen. Uudetaas kerran. Hey. Hey, officer. Are you all right? Tää onkin niin... Back here. Toi jätkä onkin niin elossa olevan näköinen. Ja potkissa pitää sitten. Noniin. Sitten ryömi. Niin ja noin. Sitten hyppää ulos. Ouch. Siinä videossa näyttäisi, että tulisi paljon isomman rotko alas kuin tollanen pieni mäki. Siellä oli pakoputki, ei mäki. Päästiin liikkeelle ensimmäisen kerran. Tossa on haulikko. Me vedän tän tehtävän silleen, kun mä aina oon vetää. Otan tuolta tuon. Joo. Tästä tulee varmaan puheeltaan mielenkiintoisempaa sitten, kun päästään vähän pidemmälle. Päästään tämän poliisimestarin luokse, mikä on erittäin hyvässä kunnossa. Avaimet. Läpittiin vähän sen persettä, mutta ei haittaa. Avaappa ne ketjut nyt. Noin sitten. Pudota ne siihen. Kauan hätä, kun pitäisi sniikata. Ihan kun ei kukaan heräisi tollasen. No, sitten avataan vielä nämä. Menes nyt siihen. Noniin. No. Pysy kauempana, ruma akka. Tai no, mies sen sä oot. No joo, siinä on se haulikko. Otetaan haulikko. Siitä niin. Lataa se. Eikö sä haulikko osaa ladata, perkele? Hyvin sä pysyt siinä paikallas. Ja violettia verta tietenkin päästä lentää. Mikäs sen parempaa? Siellä on meidän. No. Siellä on meidän pikku ihminen. Siellä on joku. Siellä on ruma mies. Toinenkin. Nyt me kompastutaan vielä sit siellä jätkää. Kannattaisiko niinku mennä? Tietenkin sinne yhtäkkiä hyökkää miljardi zombia. Ja yllättävää, että noin kukaan ei saanut jätkää kiinni ja ne on taas kilsan päässä siitä niin. Toivotaan, että kuulette puheäänen, kun tässä menee musa niin helkutin korkealle. Vihdoinkin vähän hiljaisempaa ääntä.
vaikka kaikki ääniasetukset on mahdollisimman hiljaisella, niin ei voi kuulua sit, tai niinku tossakin kohtaa, niin äänet menee niin helkutin korkeaksi. Siellä ne ammuskella. Olipa ruman näköisiä tyyppejä. Hello? Anybody? Anybody? Tärkeää, että siellä on huudella, kun tuollaiset kaverit hyökkää päälle. Ja nyt niin. Ja ensimmäisenä sitä mennään, murtaudutaan toisten taloihin. Hello? Anybody Tai koputellaan oikeastaan, jos tarkkoja ollaan. Sit huomataan, että ovi on auki. Mennään sisään. Coming in. Don't shoot, okay? Älkää ammukaa pää poikki vaan. Poikki. Voiko pään ampua poikki? Ei niin. Eikö? Allekin. I'm not an intruder. Or one of them. Ei järkin näköinen otti äänensä esiin välillä. Siinä oli kiva piirustus. Hei, kato nyt. Tää kattoo tuon verta, mut sitten ei se osaa varoa sitä verta. Ja miten me oltiin tossa reunassa, ja miten me siirrytään keskelle tuota veriläikkiä? Sitä ei moni tiedä. Joppa joo. Ja nyt teen suoraan tän ja otan täältä tää. En jaksa alkaa arvuttelemaan noitten laatikoitten kanssa tai leikittelemään. Ja noissa muissa laatikoissa ei oo yhtikäs mitään, eli nyt on turha katsoa. Ainakaan muistaakseni ei ollut mitään. Voittehan nyt tulikin katsoa, ne on kaikki laitettu läpi, jos ostettu tän pelin. Ja siitä juotiin vähän vettä. Olikin jano. Sitten täällä vähän leikitään. Mä tuolen tän hetken hiljaa, koska tää on muutenkin hieno kohtaus. Nähdään pian. Hey, Sandra, this is Diana. We're still in Savannah. Ed had a little incident with some crazy guy near the hotel, so we had to get him back to the ER and have it checked out. Anyway, he's not feeling well enough to drive back tonight, so we're staying an extra day. Thanks so much for looking after Clementine, and I promise we'll be back in time before your spring break. Message 2, left at 11:19 p.m. Oh my god, finally. I don't know if you tried to reach us. All the calls are getting dropped. They're not letting us leave and aren't telling us anything about Atlanta. Please, please, just leave the city and take Clementine with you back to Murrieta. I've got to get back to the hospital. Please let me know that you're safe. Message 3, left at 6:51 a.m. Clementine, baby. If you can hear this, call the police. That's 911. We love you. We love you. We love you. Daddy? Huh? Hello? You need to be quiet. Päästään vihdoin jatkamaan. Aion I'm not a monster. Good. What's your name? I'm Clementine. This is my house. Hi, Clementine. I'm Lee. Mm. How old are Kyllä you? tästä saman perään kuin vanhat. And you're all alone? Yes. I don't know where anybody is. How old are you? I'm, 37. Okay. Hello? Did they Ei get you? perään.
I'm sorry. I'm here. Where are your parents? They took a trip and left me with Sandra. They're in Savannah, I think, where the boats are. Are you safe? I'm outside in my treehouse. They can't get in. Perhana kun oltiin vähän aikaa sitten. See? Can you see me? I can see you through the window. Mhm. Siellähän se oli. Mitäs nyt on? Ei niin, tässä on taas tää. Väärä nappi perkele. Pysy kaukana, ruma akka. No viisasta siihenkin. Ai perhana mun korvat. Ihan kun siinä olisi toinenkin polvi. Perkele. Lyön nyt sitä perhana. Noniin. Mene pois, ruma akka. Mä en jaksa sua. Potkaise sitä ja sit ota siitä vasara. Ja lyö sitä päähän. Uudestaan ja uudestaan ja uudestaan. Ja vielä kerran. Noniin. Se siitä. Luulisin. Kaiketi. Toivossa on hyvä elää. Man. Hi there. Did you kill it? Yes. It's okay. I think she was a monster. I think so too. You've been all by yourself through this? Yeah, I want my parents to come home now. I think that might be a little while, you know? Oh, Look, I don't know what happened, Aina. but I'll look after you until then. what should we do now? Kummin tehdään? Mennään tuon mukaan. We need to get out of this neighborhood. It's not safe. We're less likely to be seen if we move at night. My parents might come home. We won't go far. We'll try to find shelter and come back here with others. That sounds good. We can hide in my treehouse until then. It'll be a tough climb with this leg, but that's a good idea. Miten sä sinne sen jalankaan kiipetkin? Stay close to me. Näytäs mulle. Ja hyvin sä tulit sieltä ainakin alas. Now let's stay quiet. We'll head out to the front yard and follow the road out of the neighborhood. Okay. It'll be okay. Stay near me, and we'll move as fast as we can. Se olikin siinä niin. Ensimmäinen jakso päättyy tähän näin. Tähän ihanaiseen on. Elikkä se on Heijari ja Heijari lopettaa tähän. Ja Keijari lopettaa myös. Ja nähdään ensi jakson parissa. Se on Orro. It's my